Täsmäpalvelut. Tervetuloa kierrokselle seuraamaan häätöasuntosiivousta. Mikäli tarvitset lisätietoja, voit tutustua Catch Clean Oyn täsmäpalveluihin verkkosivuillamme osoitteessa www.catchclean.fi. Ensimmäinen askel häätösiivouksessa on asunnon kunnon tarkastaminen. Käymme läpi ensin asunnon kunnon, sillä pitkään laiminlyöty asunto saattaa piilottaa sisäänsä erilaisia terveysriskejä, kuten huumausaineleuloja, lasinsiruja, hometta, biologisia jätteitä, vaarallisia kemikaaleja ja höyryjä tai tuholaishyönteisiä. Samalla selvitämme myös, minkälaisia pesuaineita ja siivousvälineitä tarvitaan, jotta asunto saadaan takaisin asuinkelpoiseksi. Toinen askel häätösiivouksessa on asunnon raivaus kalusteista ja roskista. Monesti asunto on raivattava tavaroista ja huonekaluista ennen varsinaisen siivouksen aloittamista. Työmiehemme tyhjentää asunnon ja kuljettaa tavarat tarvittaessa kaatopaikalle. Kolmas askel häätöasunnon siivouksessa on loppusiivous. Jopa vuosia siivoamatta olleen asunnon pinnat vaativat miltei poikkeuksetta käsittelyä vahvoilla pesu- ja desinfiointiaineilla. Yli 20 vuoden kokemus alalta ja ammattitaitoinen siivoustiimimme takaa, että saamme vaikeankin kohteen jälleen asuttavaan kuntoon. Täsmäpalvelut. Kaikki palvelut samasta numerosta.